Onni! Lähdetäänkö liikenteeseen? Tai ei nyt vielä lähetä. En tiedä, onks mä yhtä kaljaa, mutta se on niinku vähän niinku semmosia. Nää on vähän niinku jäänyt tähän, että kyllä mie korjaan sitten, kun on asian aika. Mä löytää tos niinku... Vittu avaimet ja kaikki, mutta kun ei nyt oikein oo. Tunnu olevan niinku röökeä eikä avaimia eikä yhtään mitään. En tiedä oikein, mitä mä nyt... Se on hyvä. Hyvä paikka noille. Sankin olla... Tähän lähtemisen vaikeus on aina vaikeeta. No ei siinä. Sitä voi tehdä. Tehdä siitä sitten. Sitäkin tähän, mutta ei ollut ihan tarkoitus. Tietenkään, mutta... Tuosta standardin messiä. Mitäkään muuta? Niin, ne hima avaa. Missäköhän ne vittu on? Olisiko siellä kiva löytää? Ja vitu kiva. Tämmönen homma mitään löydä kumminkaan mistään. Se on vähän niinku pakko löytää, että jos niitä ei vittu löydä, niin sitä oikein voi poistua. Mikä helvettiin nekin nyt on taas kun laittu? No joo, kai siinä. No kai siinä sen ihmeempiä, että jos sä niitä vittu rupee pikkuhiljaa öötyy, niin ja ne oikeesti on taas jossain pöydällä täällä. Pakkohan ne olla jossain tossa. Ei. Vittu. Aina naurattaa noissa, saatana. Sialia kastikke. Tölkissä. Oli muuten ihan hyvä. Hyvä niin tuonne seivaus. Sialia kastikke. Vittu kun ne avoin. Mihin vittu mä oon nyt laittanut mun himaa? Saatana. Pääsin vittu et kämpästäkään. Mikä rotsi mulla on? Ei mulla. Sama rotsi, samat niin farkut. Ai perkele. Jotain juttu. Pakko. Kun mä just lähes menee täältä. Nyt tämä löydä vittu. Himaa vaan. Ei tuolkaan. Eihän viemmin vittu voinut laittaa. Ei ku. Voi vittu mikä aasi. No ne on nyt tää nyt tallessa. Mä kelaan, että mä laitan sen just, no joo, mutta ei siinä yli. Pitäisikö ottaa matkobissi? Kyllä mä otan matkobissin, koska on toi nyt aika stressava reissu kumminkin, että se joutuu varmaan. Joutuu kattelemaan erinäisiä juttuja varmaan. En mä kyllä yhtään tee. Mutta se on kauhean hankalaa kahdella kerralla. Juoda ja kuvailla. No joo. Eikä se ole ennenkin onnistunut, eikä se onnistunut nytkin. Katsotaan mitä se nyt käy. No pitää 10 kertaa aina varmistaa. Nämä vitu avaimet on niinku tallessa. Vittu noin. Mikähän helvettiä. En tiedä mitä avaimia on nyt sitten niinku tarviin sitten ylipäätään. No joo, näissä on. No tuo. Kato, autopildi oli tullut. Nonne. Oi, väsyy lähti. Vittu. Kyllä mä oon tosiaan joo, kyllä joo. Kyllä. Näillä eväillä. Ne mitään käsitystä paljon kelloa. Kas näin niin. Mitä nyt jaksaa yhtä kertaa? Olisiko hissi? Jägel pitää aina koettaa, jos olisi kohdillaan. Jos se kohdillaan, niin näin. Kadekäne. Joo.
Silloin kun on hissee kohdalla on musta. Silloin on hyvä. En mä tiedä, onko tää nyt hyvä. No se kuulaa tämmösen. Ihan jep. Jumala. Vähän liian aurinkoista. Tämä myyrä, kun tulee tuohon luolistosta. Pääsekö he ottiin? Ei se tietenkään pääse. Aika siistiä. En mä tiedä. Pitää kyllä kävellä tehdä se kiertoreitti. Mistä mennään. Siis niinku autolla. Se on ihan loistava. Se on ihan mahtava. Kyllä mäkin ite dikkaan sit ihan viitus. Tässä on nimittäin... Tää orkkisreittihän niinku menee tästä. Mitä se pääsee niinku inää näköjään. Mut jos pakko tehdä toi kiertoreitti kävellen. Et se kaikki vielä näkee. Se on ihan... Oho. Tää on semmoista helvetin märkää mutaa. Menee vittu hinttilenkkarit saatana mutaan. Mutta että. Kyllä. Ai niin, anteeksi. Pitää muistaa huohottaa, kun on niin läski. En mä jaksa. Ylämäki. Ei se varmaan aika uskottavat kuosta. Mutta ja tosiaan tosta pitää sit käännyt sen rakennusmiehet. Hieno hommia. Teikö ette siellä. Tää on tää niinku reitti, mitä sitten pitkin kävellään. Et se on se juttu niinku nimenomaan. Se on. Toi juttu. Että tästä mennään inää. Tosta niinku sitten kiertää. Helveti hieno, vittu Fiatin paku. Noin on niinku, noin on harvinaisia. Ui, on tai muutakin 2.3 turbo vittu. Onks noitakin vittu? Toi on kyllä hyvin pidetty sahmi saatu. Jumalauta. On kyllä niin hienoa, niinku Fiatin toimiva pakettiauto, että siis näin vanhaa. Tää on kyllä pidetty tosi hyviä orkkisvanteella. Jumalauta. On kaunis. Kaunis auto. Kerta kaikkiaan oli kaunis. Ihali. Aivan mahtava. Niin tosiaan tätä reittiä joutuu sitten kävelemään. Tai siis autoilemaan ennen kuin tuo portti oli auennut. Mut nää on näet uusia tämmösiä XS928. Jollain, ei nää oo. Nää ei oo. Toi äsken oli aito. Kunnon saabi. Mennään sitä reittiä nyt sitten niinku, että tää nyt tuntuu kävelle vähän niinku pitkältä, mutta autollahan tää taittua aika no nopsaam. Ihan kiviä. On se ihan. Nää on ottaa tommosen lasikaappi yhden tommosen. Tautisen järkäläisellä, että sillä on tunnearvo, että se on ollut esi-isäni seitsemännen kaverin. Tää on aika jäänyt, tää on kaivon kansi. Se on varmaan siinä samassa myllerryksessä, kun räjäytellyt kaikki nämä vanhat täältä paskaksi. Ehkä se on lähtenyt siitä, en tiedä. Kahto, näkee varmaan tässä. Oi perhana, kauhea olomäki. Mitäköhän täällä nyt tapahtuu sitten, että tää... En tiedä kuvaako tää enää, mutta... Kyllähän... Halo! Noni, ainakin kaikuun kohdalla. Kyllä. Ihan oikeesti!
ihan aikuista oikeesti? Se ei mitään efektejä tarvita. Tai niinku ihan, se on kyllä niin kauhean ylämäki, että jaksaako kunto ihan oikeesti. Oon laittunut ihan 16-10 kiloa. Että voimahoto, mutta otetaan tohon väliin yksi. Putki päällä. Putki on päällä. Putki on päällä. Ootsä vähän hassu. Niin siis tuolta pääsis niinku... Oi vittu mitä reittejä. Tänne on avautunut uusia mahdollisuuksia. Tää on keskinneräisiä, mutta että... Tostahan pääsis periaatteessa niinku... Onko se joku bileä? En mä vittu kehtaa mennä, kun mä oon niin läski. Se kuuluu kyllä jotain musaa. En mä nyt viitin. Täältä vaan kehtaa mennä. Mitä vittua? Kyllä mä sit menen. Mä menen tsekkaan, mikä menee. Onko se joku radiosta? Musiikki houkuttelee. Se on vähän kuin houkuttelee joku saatanan vitun. Terve! Hei, niin moikka. Ne ei varmaan puhu suomea, saatana. Ei se päässyt. Eikö se kuulu sieltäkin? Ei se kuulu. Joo, ei siinä mitään. Terve! Ei, ette päässyt YouTubeen kyllä. Ei tässä tule vähän dokumenttia vaan. Näin on. Katso vitun pitkään, saatana. Kot varmaan hyökkää kimppuun. Ja sama. En mä puolustaudu, mä vittu. Tyy näytti, ei ne osunut suomea, saatana. Mun se on hienoa. Mun se on tosi vitun mage. Näin se pitää duunaakin. Kyllä. Kuka nyt vittu tämmöstä paskaduunia tekis vittu näillä meidän palkoilla? Ei kukaan vitun idari. Siellä näkyy jonkun idari vittu kusina Honda. Siinä tulosta idari onkin. Kyllä. Mikään ei oo kauheasti muuttunut. Tätä vitu samaa skeidaa. Tuon työntekijät varmaan vaidellaan, että se on vähän niin hokannutkin tässä puolentoista vuoden kuluttaa ajalta suurin piirtein, että ihan vittu. Tämä on eri tyyppi. Se on yksi joku raksatyyppi, kuka niinku pitää jotain huolta, mutta vittu, kaikki vittu kiesit on vittu Viron kilvis. Niin, no niin, mitä vittu se mulle tavallaan edes kuuluu, mutta... Ei oo töitä, ei meillä ole töitä täällä, saatana. Tää on hyvä esimerkki, tää ei mikään 45 minuuttia, tää on hanski joku 26 minuuttia. Mut se on niinku oikeesti, se on totuus. Joo. Kuulosti ihan vittu Hanneman 82:lta vittu. Snorit, rappuset ja himoläski. Joo. En mä tiedä. Oikeesti jos pohtimisen paikka näissä jutussa. Kyllä tuokin ne kattoo vittu mua kun vittu jotain liikasta rottaa. Tiedätkö kamme, tai siis kuvaan, niin ne huomaa sen punaisen valon, että niitä kuvataan. Ne oli ihan kusessa noin jätkät tuo. Voi vittu. No on ihan varmaa, että ne katto, ei ne niinku... Katto vaan niinku silleen, että ei vittu. Hyvä tsekä, et en ollut mikään tarkastaja, että oli vaan ihan tubettaja. Saa jatkaa duunia ihan siinä. Missä ennenkin? Vittu tää on niissä pedeä touhuu, voi juu. Minkä takia jengi säästää? Kehaa, mikä ei riitä. Vittu mä en hiffaa. Ei se vaan riitä, että halutaan ne vitun
talot ja huvilat ja kaikki on niin vitu itserakkaat paskiaisia. Miksi ei voisi niinku oikeasti pelata ihan rehellisellä panoksilla? Mä en vaan niinku, mä en tajua. No joo, vittu kun mitä siitä enempää. Mä etän enää arvailla teen varaa ja katsellaan joskus G-loggailla ja tehdä jotain semmosia hommattomia. En mä tiedä, ei tehdä yhtään midi. Tsekkailla, moro. Mä rakastan teitä kaikki vitusti.